Helteistä Seiska TV:tä. Seiskan suuri ja kuuma äänestys tämän suven seksikkäimmästä kesäkollista ja kesäkissasta on päättynyt ja te kaikki Seiskan lukijat ja Nettiseiskan kävijät olette päätöksenne antaneet. Miesten puolella voittajaksi selviytyi Sunrise Avenuen solisti laulaja Samu Haber ja naisten puolella puolestaan seksikäs taitoluistelijatar Kiira Korpi. Lähdetään kuuntelemaan Kiiran kommentteja tästä seksikkyyskisan voitosta. Toimittajana on Ilona Vehmas. Seiska TV:llä on nyt haastattelussa, mutta tässä kuitenkin ollaan tavattu Kiira Korpi, eli meidän seksikkäin kesäkaunotar. Miltä nyt tuntuu, kun voitit tällaisen äänestyksen? No, en mä tiedä, kai se ihan hyvältä tuntuu, että nyt on mukava viettää tällaista kesästä päivää täällä Tampereen keskustorilla Volvo-auton hommissa. Ja haluatko vielä sanoa jotakin näille henkilöille? Sä voitit suurella äänienemmistöllä tämän kilpailun, niin haluatko sanoa vielä jotakin terveisiä niille, ketkä on sua äänestänyt? Joo, haluaisin toivottaa oikein mukavaa ja sporttista kesää kaikille. Kiitoksia. Kiitti.